Ei sun vielä tarvii aloittaa kuvaa, mä otan näitä pelejä. Ei kun tää kuvataan ihan alusta loppuun saakka totta kai. Kaltoin. Kaltoin. Niin pyylevää. No älä toki. Luultavasti tää löytetään... Mitä helvettiä sä oikein teet? Kun tää kumminkin näytetään Kalle Markuksen, niin pakko sanoa, että sä olit aivan oikeassa. Että ei tästä illasta selvitä ilman, että Puutioon autohifeillä lähetään. Tää on niin perus oikees saatana, niinku Mersuilu tähän näin, niin se on, mut Mersu on tietysti niin. Kyllä nyt tietysti täytyy vaan, pakko se on myöntää, en mä voi. Yeah. Niin. Tää on vaan niin pyylevää. Se on niin Saat juoda loput. Et loppu siis. On. Mulla on niitä vielä pari molemmin tähän tärässä. Nyt tekin meidän ottaa tosta yksi lasi ja katsottaa siihen, mutta en mä vielä. Tuolla on maassa nyt laseja. No en ota, kyllä se menee tässä. Kyllä se siitä menee. Mä taidan Tänne sitä märkää. Säästän täyteenkin laittaa vettä. Joo, no eiköhän tää nyt oo ihan tarpeeksi. Tuopas toi aurinko tuossa on ilkeesti. Sattui pieni pyylevyys. Kyllä nyt sattui, joo. Sitten. Siinä on perus auton green. Ei tyhjennettyä vedestä. Take one. Sä vaan istuit autooni puolettista. Miten saadaan auto tyhjennettyä? Sinne jäi se yksi selviytynyt lasi. Mitä sä teet tällä asialle, Puutio? Hoida asia. Noniin, se meni sinne. Siinä on vittu Puutio autohifit. Auto vähän viiletä välillä. Se voi olla. No niin Ari. Sitten Ari Ylihukula antaa meille viimeistä analyystä tästä asiasta. Kuinka monta janoista afrikkalaista pikkumuksia me oltais voitu noilla vesilaseilla jotta? 20-50 nälkästä ja janoista afrikkalaista nyt sitten tuhottiin. Niin, sen sijaan... Näihin kuviin ja tunnelmiin. Niin, sen sijaan, että näitä afrikkalaisia oltais autettu, niin nyt me kokeiltiin Puution passon teho. Niin, ketään niitä afrikkalaisia muutenkaan kaipaa Suomessa. Niin, näinhän se menee. Ja näihin poliittisiin tunnelmiin.